Säämuutosten vuoksi tämä väylä on toistaiseksi käyttökelvoton. Silta suljettu. Vahvistetaan rakennetta ja sitten tarkastetaan, missä kunnossa poikkipalkit ovat. Seis. Mitä tuo oikein luulee? Heatwave, käytä! Olen tehnyt tätä ennenkin. En yletä hänen. Minä yletän. Saipas! Partiomatkabotit Tuntenmailla heräsivät eri planeetalla. Uusi koti ja tarkoitus selvä. Optimus Prime tehtävän antoi. Opimisilta heitä suojaa. Elä hyvin, muita kunnioita. Perhesankareiden apuna on. Mut silti koskaan tietää eroa. Rescue Bus! Sieltä syödä apua. Joku pulassa on. Apu korvaamaton. Rescue Bus! Sieltä syödä apua. Rescue Bus! Koodi kun neuvoo ja ohjastaa. Rescue Bus päivä pelastaa. Rescue Bus! Sieltä syödä apua. Rescue Bus! Ja tuosta sain tämän inspiraation. Jos tuo nuori mies olisi ajanut maa-vesi-ajoneuvolla, hän olisi selvinnyt itsekin. Tai hänen olisi pitänyt totella. Mutta sitten isällä ei olisi ollut syytä keksiä turbopyörää. Katso. Maamuoto. Vesimuoto. Minä voin suorittaa koeajon. Oi, olen pahoillani, Cody, mutta minulla on jo koeajaja. Mutta kiitti kun pidit paikan lämpimänä, pätkä. Cade! Kenelle muulle tohtori luottaisi tämän? Hän tietää, että olen luotettava ja kypsä. Ja kärsivällinen, toivoisin. Pyörä kaipaa vielä vähän laittoa ennen koeajoa, tai kelluntaa. Frank ja minä haemme vielä osia mantereelta. Tulen sitten käymään myöhemmin. Ja sinä? Valmistaudu elämäsi kyytiin. Ei pahalla, tohtori, mutta olen paljon vastuullisempi kuin Cade. Taisit sanoa samalla tavalla juuri ennen kuin käytit fuusiovesipyssyäni. Mutta ainakin kaupunki puhdistui. Siitä on jo vuosi aikaa. Olen paljon kypsempi nyt. Isä, ehkä Cody voi näyttää kypsyytensä huolehtimalla siitä sinun toisesta prototyypistäsi. No mutta sehän on loistoajatus, oma pieni tyttöni. Voit kiittää myöhemmin. Tässä on tuorein, tai sanoisinko vasta syntynein ideani. Robovauva. Wow, mitä se tekee? Se toimii kuin oikea vauva. Syö, nukkuu, pulauttelee. Sillä on samat tarpeet kuin oikeallakin vauvalla. Mutta miksi? Päiväkodit on täynnä ihmisvauvojakin. Ihmisvauvat eivät tee muistinpanoja. Robovauva näyttää, miten vastasyntyneet kokevat maailman. Se käyttäytyy mahdollisimman aidosti ja herättää ihmisissä aitoja reaktioita. Muutama tunti lapsenvahtina oloa todellisessa maailmassa voi olla korvaamaton apu. Tämä laite tallentaa kaikki vauvan elintoiminnot. Sykkeen, hengityksen, verenpaineen. Kiehtovaa, eikö? Ei. Tai siis lapsenvahtina olo ei ole... Ja jos Cody pitää huolta robovauvasta, hän on selvästi tarpeeksi kypsä kokeilemaan tuota turbopyörääsi, eikö niin? Varoituksen sana, Cody. Robovauvan virtapiirit ovat hyvin herkät. Se on hauras. Ole varovainen. Ei hätää. Kun minä vahdin, niin ei saa vahinkoja.
Yksi taisi juuri sattua. Tuliko siltä Mahdollisimman realistinen. yök? Siis se on mikä? Robovauva. Ja minun pitää... Tai siis me saamme vahtia sitä koko päivän. No. Olisin voinut hoitaa tämän yksin, mutta minä halusin teidät mukaan toimintaan. En oikein näe mitään erityistä toimintaa. Voitte oppia jotakin uutta ihmisistä. Olemme kaikki ensin tällaisia. Täysin avuttomia ja suojelun tarpeessa. Onko kaikilla naamassa näyttö? Vain robovauvoilla. Ja näette, miten tämä tosi siisti näyttö kerää tärkeää tietoa. Pitääkö meidän esittää robotteja? Ei. Robovauva ei nauhoita siis meitä, vain omat tunteensa. Kokemus voisi parantaa ihmisymmärtämystämme. Oi, se hymyili minulle. Näittekö? Ehkä se tykkää minusta. Boulder, se ei tykkää tai ole tykkäämättä. Se on ihan vain eloton kone. Ihan miten vaan, mutta se on söpö. Hei, sillä taitaa olla nälkä. Ohjaamossani saattaa olla pizzan jänät. Ei kiitos, Blades. Vauvat juo maitoa. Maitoa. Tiedän, mistä sitä saa. Lämmitä se ensin, luulisin. Miten sinä tiedät niin paljon vauvojen hoidosta? TV:stä. Lämmintä. Onnistuu. Nopeasti nyt, Boulder. Ehkä liian lämmintä. Oliko? Pitää siivota. Blades, vahdi vauvaa. Mitä se voi tehdä? Viimeinkin hiljaista. Se ei ole aina hyvä asia. Blades, mitä sinä teit? Löysin tämän vauvan tarvikekassista. Ohjekirjan mukaan se on ravitsemisväline. Tarkoittaako se, että vauva tykkää tästä? Taidat tykätä, eikös? Kyllä tykkäät, kyllä tykkäät. Oi, se antoi minullekin. Voi Blades, käyhän pesemässä se pois. Et sitten sylje päälleni, onko selvä? Sen pulssi on ennätys rauhallinen. Se taitaa pitää sinusta. Se on vain kone, muista se. En ymmärrä. Ruokimme sen. Vaipa ei tarvitse vaihtaa. Shh. Rauhoitu nyt, Jouko. Ehkä se haluaa leikkiä. Chase, katso onko siellä laukussa leluja. Ei näy leluja, vain imukykyisiä alushousuja sekä tämä kumilintu. Se on lelu. Katso vauva, kumiankka. Kuka tahtoo kumiankan? Ilmeisesti ei ainakaan vauva. Kaiken jännittävän jälkeen vauva ei varmasti nukahda uudelleen. Asiantuntijoiden mukaan vauvat reagoivat hyvin niin sanottuun tuutulauluun. Suosituimpia ovat vauvani uinuu latassa puun. Turvallisuusasiat on selvästi unohdettu. Tuutulaulu. Loisto ajatus, Chase. Olen interpoloinut musiikkiesityksen. Vauvani uinuu, vaikka en hyväksy tätä. Latvassa puun, kun tuuli käy, ei kehtoaan. Ei auta. En tiedä mitä tehdä. Röyhtäytin vauvan, lauloimme sille tavallaan. Kannattaa kysyä sisaruksiltasi. He ovat varmaan tehneet ihan samaa sinulle. Kate sanoo sinua vieläkin pieneksi. Ei käy.
Hei, ei ehkä tunnu siltä, mutta tämä on tehtävä. Meidän tehtävä. Ja jos mokamme tämän, en voi todistaa olevani vastuuntuntoinen. Vauva pitää vain rauhoittaa. Onko täällä jossain keinua? Täällä on jotakin parempaa. Hei, se lopetti. Mutta eihän se ole vielä kyydissäkään. Se johtuu roottoreistasi. Ne näyttävät vauvasta ehkä mobiilelta. Sellaiselta pyörivältä jutulta sängyn yllä. Sanoitko juuri, että minun roottorini ilahduttavat vauvaa? Joo, anna pyöriä. Hyvä on, hyvä on. Roottorini. Niistä oli kyllä apua. Höpötä vielä, niin minäkin nukahdan. Jos olemme ihan hiljaa, vauva voi nukkua koko iltapäivän. Kaikki kädet ja renkaat apuun. Katsokaa tätä. Vesiputki hajosi ja teki montun pankeen alle. Rakennus pitää tukea. Vuoto, joka ei liity vauvaan. Menkää te, minä hoidan tämän. Onpa mukava nähdä sinut. Miksi? Pitää valvoa pelastustöitä. Nuku sinä vain, Jouko. Siis! Maa ei kannata meitä! Minähän käskin syödä vähemmän. Talon perustukset antavat periksi. Toivottavasti pankissa ei ole ketään. Operaatio ilmapelastus alkaa. Hienoa, Danny, mutta rakennus liukuu vielä. Isä, voitko tehdä jotain? Yritämme tukea rakennusta, ettei se vajoa enempää. Pidä kiirettä, isä. Maa on todella märkää. Kaivanto vain suurenee. Boulder, katsotaan tarkemmin. Pääsetkö alas? Telaketjulla hoituu. Ujota kätesi lenkkiin. Nostamme sinut varovasti. Tai sitten aika nopeasti ja heti. Nämä materiaalit ovat rakennusliikkeen omistuksessa. Niiden vieminen rikkoo... jätän lapun asiasta. Tuon pitäisi riittää hetkeksi. Löysimme vesiputken. Valitettavasti tuo ei auta, Boulder. Tukos pitää poistaa tai vesi vain kertyy putkeen ja jokin muu liitos voi antaa periksi. Meidän pitää sulkea päävesilinja ennen korjaamista. Ennen korjausta kannattaa sulkea vesiputkista koko saarelta. Mutta samalla pitää sulkea vesivoimala. Voisimmeko käyttää tuulivoimalaa sen aikaa? Vaihtoehtoinen energianlähde. Hienoa, Cody. Tee se. Vesi on katkaistu. Taisin löytää syyllisen. Sinä se vain aiheutat ongelmia. Missä pikku plasmanaamasi on? Shh! Herätät vielä sen. Hei, robovauva on kadonnut. Etkö vahtinut sitä? Se oli vaunuissa vieressäni ihan koko ajan. Käykää paikat läpi.
Olen etsinyt kaikkialta. No mekin vielä etsimme. Botit, tiedostelkaa! Frankie, hei! Hei lapsenvahtikerho. Tulemme pian. Onko kaikki hyvin? Todellakin. Arvasin. Isä on ollut huolissaan robovauvasta, mutta sanoin, että sinä pidät hyvää huolta kalliista laitteesta. Joo, olisi kauhea, jos se katoaisi tai menisi rikki. Isältä se menisi varmaan kuukausia uuden tekemiseen. Uuden? Olihan tuo vitsi. Robovauva on ainutlaatuinen prototyyppi. Tekoälyn uudelleen ohjelmointiin menisi varmasti vuosia. Ja $3 miljoonaa. No niin, Frankie, pitää mennä. Löytyykö? Aseman tarkastuksessa selvisi 23 mahdollista uloskäyntiä. Kadonneiden tapauksissa levittäydytään ympyräksi, jota laajennetaan. Meillä ei ole siihen aikaa. Tohtori Green on jo tulossa takaisin saarelle. Roottorit! Tiedän, missä vauva on. Mennään Crossmillia pitkin. Se päättyy tuulivoimalalle. Kuittaan. Mutta miksi vauvaa kiinnostaisi kunnallinen voimalaitos? Tuulimyllyt. Ne pyörivät kuin Bladesin roottorit. Luulen, että robovauva näki ne ja halusi päästä lähemmäs niitä. Voi vauvaa, se ikävöi minua. Näitähän on 1 000 000. 840 tarkkaan laskien. Laitteen mukaan vauvan syke on hieman koholla, mutta se tieto ei auta meitä. Mutta minun hajuaistini auttaa. Täysi vaippa. Tänne päin. Karkulainen kellarissa 12. Matkalla korkealle. Emme pääse lähelle. Jos tuo pikkuinen menee liian lähelle roottoreita, en halua ajatellakaan sitä. Vauva pitää pysäyttää. Chase, laula tuutulaulu. Mutta Tee se, nyt! vauvani uinuu latvassa puun, kun tuuli käy, ei kehtoo. Anna mennä, Chase. Vauvani uinuu vaihtoehtoisessa voimalähteessä, kun boulder kiipeää. Robovauva saattaa pudota jyrkästyy ja ei katsoa voi. Ei! Ei hätää, pikkuinen. Heatwave Zeta auttaa. Tai siis se oli hyvin vastuutonta. Siinä senkin älytön kone. Vastuuttomasta puheen ollen. Voi! Vauvan hengityksen, sydämen sykkeen ja kehon lämpötilan perusteella robovauva on kokenut paljon ollessaan sinun hoidossasi, Cody. Joo, se oli aika jännä iltapäivä. Ja ymmärrän täysin, jos en ole mielestäsi tarpeeksi vastuullinen testaamaan turbopyörää. Päinvastoin! Pidit huolta prototyypistä ja keräsit samalla arvokasta tietoa vauvojen reagoinnista. Testikuski ilmoittautuu palvelukseen. Cade! Hieno ajoitus! Antakaa kun kokeilen. Ei! Cody voi hoitaa sen. Sinulle minulla on suurempaa kypsyyttä vaativa tehtävä. Näyttää
osoitti, miten paljon hyödyllistä tietoa saa vain muutamassa tunnissa. Kuvittele, miten paljon sitä saa viikon aikana. Hei, hetkinen, en vahdi lapsia enää. En halua, hei, se tiputtaa. Vaippakasi on rattaissa. Minä vien tämän murun ajelulle.